Mielenosoitus Saksassa. Rähinä. Kato ikkunasta tulos, me ollaan taivaassa. Ei vittu. Kaikki meni pieleen. Ollaan Britanniassa. Oh god, so karu. Ollaan tällä hetkellä Timon kanssa päädytty Venetsiaan. Mikä tässä näkyykin. Keskellä kaupunkia vaan tulee tällaisia kanaaleja ympäri. Oho. Me saavuttiin itse asiassa paikalliseen Gay Villageen, mikä sijaitsee aivan Chinatownin vieressä. Ja tässä lähistöllä sijaitsee toi Northern Quarter, mihin meidän on kehotettu menemään ja... Northern Quarter, you fucking bitches in the British fucking Manchester, Manchester. Tee musiikkia. Mä haluun tappaa Rudolfin, no niin. Kuole Rudolf. Kuole. Mulla lähinnä tulee semmonen fiilis, että mä voisin lyödä sua, Timo. Meneekö tää väärin? I got the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. I got the moves. Oh god, oh god, oh. Aaron, you wanna say something to Finnish people? Coffee foam. Hei, Rudolf, sano jotain hauskaa. Liikatieto kiduttaa. Yhtäkkiä vaan meininki. Tidot tulee joo. Manchester is fucking awesome. Finland sucks cock. Nice. The Moomins, I always watch the Moomins. Look at mine. Moomins, the Moomins, the Moomins. That's where we're coming from, you know. Let's go. Me and this guy have been standing outside Spa for like 2 hours. Oh yeah, so true, so true. I love Finland, man. Kaksikerroksisia busseja. Tää saa pelata. Mennään pelaa. Mä sen näpyttää. Ei pelata. No sä voitit! Ei vitsi. Oli kyllä hyvä peli. Jaa. Huomenna uusiksi. Joo. Mut niin vähän on semmonen fiilis, että nyt voitais puhua, tiiätsä, ihan meidän kahden kesken. Niin mitä siellä baarissa eilen tapahtui? No, ai baarissako? No tietysti mä menin vessaan kun pesin mun käsiä. Siellä oli sellainen tyyppi, joka myi parfyymiä. Ai joo, mä taisin nähdä sen. No, mä siinä pesin mun kädet. Se suhkutti mun päälle sen hajuvedet ja sitten pyysi multa tippiä. Vaikka mä... No, niin. Mä sitten ajattelin, no, kaveri tekee nihkeitä työtä tässä. Annoin sille 2 muun kolikkoja siitä. Sieltä tippui 20 € seteli sen käteen. 20 seteli. Euron. No. Sitten mä oon se... no. Joo, pidä vaan se. Sulla on vaimo ja 15 lasta ehkä. Niin sit mä vaan lähdin menee ja annoin sen pitää ne rahat. No mut... Se tyyppi sai potkut sen takia, että se piti ne.